Mä oon Rolf Toivonen, PK:sta. Asun Rajamäellä. Erilaiset hyvät pastat ja sit juomana ja vissyt, makuvissyt. Ei mulla yksittäistä parasta ole, mutta kaikki mitä tapahtuu joukkueena ja kaikki joukkotapahtunut on aina hauskaa ja niistä aina hyvin muistoi mieleen. Mä en ole syntynyt Suomessa, mä oon syntynyt Malesiassa. Mua kiinnostaisi tietää, miten meidän, tai miten fudiksen, tai meidän joukkuepelaajat on päätynyt pelaa fudista. Pienenä joskus 6-vuotiaana mun kaveri kysyi, että lähdenkö sen kaa pelaa fudista. Kun se ei halunnut uskaltanut mennä yksin.